Tervetuloa taas tähän ottelun jälkeisen tiedotustilaisuuteen. VPS Myllykosken pallo, joka päättyi 2-0 tällä kertaa täällä Hietalahdessa. Toni Korkeakunnas, tässä oli nyt kaksi joukkuetta samoissa pistemäärissä ja näkyykö se vähän tuossa kentälläkin, että kova vääntö oli? No joo, olihan se kova vääntö, jos sen niin haluaa tulkita, että kyllähän me aika selkeästi sitä peliä ihan alkua lukunottamatta vietiin ja paikkoja olisi ollut, että vastustajan maalivahti palkittiin parhaana, se kertoo kaiken oleellisen. Vastustaja teki kaksi erikoistilanne maalia ja siinä oli oikeastaan kotijoukkueen tilanteet ja meille on maalinteko nyt aikamoista tuskaa ja pelien alut, että me tullaan huonosti peleihin ja oltiin vähän siinä nukuksissa ja saatiin vähän heräteltyä, mutta sitten saatiin rankkarista tänään sisään ja kaveri heti sitten sai kuitattua siihen perään ja tuli ottelusta vaikea, mutta kyllä me aika sinnikkäästi toinenkin puoli aika maaleja haettiin ja paine oli käytännössä koko puoliskan oli VPS:n kenttäpuoliskolla, mutta tehotontahan se oli, että eka puolella meillä ne vaarallisemmat paikat oli, mutta silloin oli maalivahti mies paikallaan ja tämmöistä on, että ei tässä aina työvoittoja jaeta. Okei, Olli Huttunen. Maaleja tuli tällä kertaa ja 3 pinnaa, ootko tyytyväinen? No joo, tämähän oli kuin MyPan alkukausi, että puolustaa tiivisti ja iskee maalit ja hakee niillä pisteet. Mutta kyllähän tämä alku ensimmäinen puoli tuntia oli kuunnelma, että kyllähän se toimi hyvin, että meillä oli se liikkuvuus ja pelavuus, mitä pitää olla, pitäisi olla 90 minuuttia. Mutta sen jälkeen 60 minuuttia otettiin vastaan, että 2-0 jälkeen liike loppui ja palloliikuttelu loppui ja pelavuus loppui ja sitten puolustettiin. Et tänään tarvittiin kaikki 3 vaihtoa ja tarvittiin tuoreita miehiä. Pojat teki töitä. Pojat oli väsyneitä sen takia, kun ne joutui juoksemaan niin kauan pallon perässä. Mutta Puuna hoiti tänään sitten niitä tärkeitä pelastuksia ja tietysti seivas pisteitä tänään meille, mutta tässä välillä pisteitä ei tule hyvälläkään pelillä, niin se on ihan hyvä, että sitten välillä tulee pisteitä, vaikkei pelillisesti ole niin. Mutta niin kuin sanoin, 30 minuuttia oli vahvaa, sellaista sen pitäisi olla 90 minuuttia, mutta kun ajatellaan tätä tilannetta kaiken kaikkiaan, että mitä tässä on ollut ongelmia joukkueen sisällä, niin täytyy olla tyytyväinen, että eilen ratkesi esimerkiksi se, että Koskimaa Saranpää pystyi ollenkaan pelaamaan, että ne oli koko viikon pois harjoituksista ja tietenkin nämä poissaolot ja muuta, niin nostan pojille hattua. Tauolla 2-0 johdossa. Teitkö jotakin muutoksia taktisesti joukkueelle? No oikeastaan sen verran taktisesti, että Jarno pudotettiin siihen vähän alemmas, eli kymppipaikalle. Sen takia, että johdettiin jo 2-0 tai itse asiassa katsottiin ensimmäistä 5 minuuttia, että tarviiko pudottaa. Sen jälkeen pudotettiin just sen takia, kun se meidän pelavuus eli liikkuvuus ei ollut sitä luokkaa, että saatiin tavallaan sitä keskikenttää tiputettua. Että se oli oikeastaan sinänsä taktinen ainut muutos. Se, että toinen ehkä semmoinen selkeä oli se, että Sepa otettiin pois ja Jyrki pantiin tilalle, ne oli sen takia, että sieltä rupesi tulemaan opinlaidasta 2-1 tilanteita liikaa. Eli tavallaan se Sepan sen puolustaminen, tietysti Sepa pitkästä aikaa pelasi tuota avauksessa, niin kävi jo aika raskaaksi. Niin otettiin Jyrki auttamaan Opia ja mun mielestä saatiin siinä vaiheessa se laita heidän vasen laitansa tukkoon, kun Jyrki tuli auttamaan Opia. Eli se oli toinen semmoinen niin sanottu taktinen vaihto. No niin, mitäs tiedotusvälineet, olisiko kysymyksiä nyt valmentajille? Engströmin vaihto tuli aika aikaisessa vaiheessa. Loukkaantuiko hän? Jeppe totesi puoliajalla, että on aika tyhjä takki. Ja todettiin, että hän aloittaa ja painaa sen 10 minuuttia ja sen jälkeen pannaan tuoreet jalat sinne. Toisaalta se nyt sopii tähän tilanteeseen, kun ajateltiin tietysti teoriassa, ajateltiin, että Maki tuo sinne tuoreet jalat ja vikkelät jalat. Mutta ei me pystytty hyödyntämään sitä sitten kaiken kaikkiaan. Olisiko muuta kysymyksiä? No niin, näillä mennään nyt tällä kertaa. Kiitoksia kaikille.